Hän on Filemia paikalla, mutta nyt käy. Okei, okay, no niin, Filemia, tule. Tule nyt! Tule, Filemia, eikö nyt? Tule, tule, no niin, siitä. Ja mennään keilojen. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä. Noin, ja nyt mennään tähän pamppuesteen. Tule, tule, Filemia, Filemia, tule tänne. Ei, hei, nyt, älä, älä, jäs. Nyt menisi. Hyvä. Kohta mielenostus on täällä, yes, niin siellä on niin, oikein. Välistä sieltä, ja mä otan venas, mä kierrän täältä näin, niin tota. Niin menee. Siitä. Hyvä. Ja se oli siinä. Kiitos. Että tämä